Niin alle 19-vuotiaiden päävalmentaja Heikki Luukkonen, Latvia kaatui tuossa juuri komeasti 13-3. Mitkä ovat päällimmäiset mietteet ottelusta? No, meidän valmistautuminen onnistui tosi hyvin. Että ensimmäinen erä 7 munaa ja peli oli vähän taputeltu, sitten tuli hiukan heikompi vaihe siihen ja kolmanteen erään saatiin sitten taas vähän hommaa terävöitettyä. Että ihan kohtuullisen ehjä ottelun läpivienti, että joka erä meille ja erityisesti se valmistautuminen ottelu alku oli onnistunut. Pari päivää sitten pelasitte ensimmäisen maaottelun ja silloin oli vastassa Latvian miesmaajoukkue ja sekin kaatui komeasti 5-4. Tästä ottelusta eritoten haluaisin kuulla sinulta. No joo, meillä on prosessi alkuvaiheessa ja nämä pelit sopii tähän kohtaan valmistautumista kohti poikien kisoja erittäin hyvin. Että Latvian miehistä saatiin sellainen hyvä ja fyysinen vastustaja ja siinä jouduttiin paljon kamppailemaan ja saatiin meidän omaa puolustuspeliä jonkinlaiseen kuosiin ja sitten tässä jälkimmäisessä Latvia-pelissä niin päästiin sitten ehkä enemmän harjoittelemaan tuolla hyökkäysalueella puolustuspeliä ja sitten hyökkäyspeliä pallolla, että pelit palveli meitä erittäin hyvin ja meillä on niin kuin ryhmä hyvällä tiellä. Latvian miehet kuuluu salibändin maailman kärkimaihin. Miten kovana suorituksena pidät, että pystytte voittamaan nimenomaan Latvian miesmaajoukkueen? No kyllähän se kova juttu on, mutta toki niin kuin pitää muistaa se, että me ollaan valmistautumassa poikien kisoihin, he on valmistautumassa kotikisoihin joulukuussa, että aina niin kuin missä vaiheessa se prosessi menee, sitä on vaikea arvioida, mutta kyllä aina kun leijonapaitaa päälle vedetään, niin lähdetään matseja voittaa ja kyllähän varmasti kaikilla muillakin mailla on sama juttu, että kyllä se varmasti sellainen tietynlainen merkkipaalu ja toivottavasti antaa meidän ryhmälle itseluottamusta siitä, että me ollaan oikeasti aika hyviä. MM-kisat sitten keväällä Ruotsin Växjössä ja puolustatte maailmanmestaruutta. Missä kohdin projekti nyt etenee? No ei me itse asiassa puolusteta maailmanmestaruutta, että on täysin uusi ryhmä, yhtään pelaajaa ei ole siitä tarinasta mukana ja tämä on ihan uusi juttu ja näiden pelaajien kanssa rakennetaan uutta projektia ja prosessi on hyvässä vaiheessa. Meillä on paljon lahjakkaita poikia, jotka on myöskin sitoutuneita tekemään kovasti duunia ja kilpailupaikasta jengi on tosi kova, että tässä on tapahtumassa ollut meillä nyt 30 pelaajaa ja tämän tapahtuman ulkopuolellakin on hyviä lupaavia jätkiä, joita tarkkaillaan ja paljon on töitä edessä ja nyt kun meidän tapahtuma päättyy, niin pojat menee taas seuroihin ja on tärkeää, että työnteko jatkuu ja paljon tehdään seurantoja ja tehdään sitten seuraavaksi valintoja EFT:lle marraskuulla. Niin, minkälaista lopputulosta EFT:stä haluaisit nähdä? No joka pelihän me lähdetään voittamaan ja kuitenkin tässä pojilla on vielä aika vähän kokemusta näiltä kansainvälisiltä kentiltä ja se on sellaista, että menee ne pelit sitten miten tahansa, niin arvokkaita kokemuksia ja matka jatkuu kohti kisoja, että se on yksi tärkeä välitavoite ja näin, mutta ainahan me lähdetään pelejä voittamaan. Selvä juttu, ei muuta kuin menestystä tulevaisuuden haasteisiin. Kiitos.